Tervetuloa tähän sekametelisoppaan taas jälleen kerran mukaan. Meinaa täällä työhuoneessa on tapahtunut tämän älyttömästi tavaraa viety, tavaraa tuotu. Tilaa on, mutta edelleen on, kuten näette täältä takana, niin hieman tavarat levällä ja sotkuista. Mutta ei anneta sen haitata, meinaa työtä tehdään. Ja nyt tämä haitari tässä näin vieressä on ollut täällä oikein kunnon hoidossa. Se on saanut uudet palkeet. Laitettu kaikki toimimaan. Ulkoasuun ei oikeastaan voi tehdä mitään, koska se on joskus maalattu ja maali jos raaputtaa, niin se tuhoaa sen alla olevan pinnan jopa. Mutta tuo haitari itse asiassa, minkä mä haluaisin tähän nyt esiin, on se, että siinä on viritys, josta mä haluan kertoa teille. Nimittäin tässä soittimessa on puhtaaksi viritetty viritys tai temperointi. Eli tarkoittaa tässä tapauksessa sitä, että kvintit, kvartit, terssit ja oktaavit luonnollisesti ne mahdollisimman puhtaita. Eli sieltä sitten kaikki tämä Pythagoraan kommaan liittyvä osaäänesten taustahuojunta otetaan pois kokonaan, että peruspääsävel saa sitten sen voimakkaan huojumattoman soundin ja äänen aikaiseksi. Mulla on tässä nyt teipit kiinni kielipenkeissä, että sieltä soi vain yksi äänikerta diskantista, niin voidaan kuunnella sitä, että miltä se kuulostaa. Ja bassopuolella sitten voidaan myös kuunnella sitä sointupuolta. Tässä on siis AD-vire, eli täällä on työntönellä A ja D. Ja nyt kuunnellaan tätä, miltä kuulostaa. Ei ole yhtään huojentaa, tai jos on, niin se on sitten yön aikana elänyt toi viritys vähäsen, mutta hyvin tämmönen karkea ääni. Kuunnella sitten tätä bassopuolta. Täällä on siis C-ääni alempana, peruspassoista duurisointupasso. Ja menee ihan normaalista C, G, D, A, E ja niin poispäin. Ihan niin kuin standardipassoissakin. Jos otetaan A tosta noin. Ja tässä nyt sitten on peruspasso ja sitten tämä sointupasso. Niin ja nyt kävi sellainen hassusti, kun tätä videota tein, niin jostain kumman syystä sitten nauhoitus ei ollutkaan mennyt tietokoneella. Oli ehkä unohtunut savettaa tai muuta vastaavaa. Joka tapauksessa otetaan vähän uusiksi tätä videota ja siksi mulla on paita vaihtunut kaikki, kun tässä on muutama päivä mennyt välissä. Mutta palataan tähän haitariin. Kuunnellaan nyt sitten tätä soitinta, missä on huojunta sitten päällä. Eli täällä on nyt sitten se 2 äänikertaa nyt päällä koko ajan. Kysymys onkin siis siitä, että jos tässä tai kun tässä on puhdas viritys ja kova huojunta, niin onko sitä mitään hyötyä? En usko. Se ei korvinkaan juurikaan kuulu. Ainoa ero, mikä voisi olla semmoinen havaittava ero soitossa, on se, että bassot ovat hyvin tiukat ja säyseät.
Virityksen näkökulmasta tällainen harmonikka on aika hankala sikäli, että kun on se perussävel otettu ja ruvetaan tekemään kaikkia niin kuin, näitä intervalleja puhtaaksi, niin joo, kun mennään yksi sisärivin päin, sävellaji muuttuu, missä periaatteessa on eri pohjasävel. Että jos nyt ulkorivillä on A, niin seuraavana on D. Mutta tässä tapauksessa, niin kuin ylipäätänsä kaksirivisissä, niin siellä on yksi yhteinen ääni sisä- ja ulkorivillä. Ja tässä kohtaa se oli A. Ja sillä pystyttiin sitten saamaan tavallaan se sama vireys sinne sisäriville, että otettiin ulkoriviltä, kopioitiin ikään kuin se sama sävelkorkeus sinne toiselle. Mutta sehän sitten taas rupeaa heittämään muissa äänissä sitten enemmän. Että, vähän semmoinen hankala. Bassopuolelta siellä on taas sillä tavalla, että jos otetaan vaikka joku sointu, missä on sama sävel, kaksi eri sointua, missä on sama sävel. Otetaan nyt vaikka, että duurisointu, mistä löytyy vaikka E. Mun täytyy vähän luntata tässä näin, koska tässä soittimessahan on siis aika paljon bassokieliä. Jos me otetaan nyt vaikka semmoset soinnut, missä on E-sävel mukana, niin meiltä löytyy C-duuri, meiltä löytyy A-duuri ja meiltä löytyy E-duuri. Ja jos ajatellaan, että me otetaan pohjasäveleksi vaikka se A ja viritetään siihen kvintti, niin siitä tulee tietynlainen. Jos me viritetään taas sitten se C-duuri ja siihen tuleekin se terssi, niin se terssi vedetään tässä tapauksessa alaspäin aika reippaastikin, jolloin se C-duurissa ja A-duurissa soiva E-sävel siellä soinnussa, ne on eri tasolla. Joten siinä mielessäkin tämmöinen puhdas vireys on vähän ehkä hankala. Saadaan toki viritettyä se kivan kuuloseksi, mutta ei se sitten oikein minkään muun soittimen tai sävellajin kanssa sillä tavalla sovi sitten. Varsinkin jos tulisi vaikka 3 tai 4 riviä ja sointujen määrä bassossa lisääntyisi, niin sitten tavallaan niiden yhteensopivuus tulee vaan hankalammaksi ja hankalammaksi. Jolloin taas sitten tämä kromaattisuus on tietyllä tavalla niin kuin aika hyvä juttu, että se hajavireinen, kuten vähän sanotaan, niin se poistaa juurikin tällaisia ongelmia, että joku tietty sävel soi eri korkeudelta eri soinnuissa tai eri sävellajeissa. Sitten yksi sellainen huomionarvoinen seikka tämmöisissä vanhoissa soittimissa, missä on juurikin tällainen samanlainen samanääninen basso, mikä on toteutettu sillä tavalla, että kun painaa bassonäppäintä, perusbassonäppäintä, niin sieltä aukeaa läppä ja yhden läpän alla löytyy 3 ääntä. Vaikka nyt sitten C, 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 no vaan oktavin välein sitten. Sointubasso toimii ihan vastaavasti. Jos painetaan C-duurinäppäintä, niin sieltä tulee sitten C, E, G äänet. Samasta oktavialasta. Useimmiten voi olla terssikäännöksiä ja näin poispäin, mutta nämä sävelet kuitenkin. Tässä soittimessa on niin paljon basso näitä ääniä, kieliä, että se vastaisi 4 äänikertaista nykyaikaista standardibassoa. Ja jos ajatellaan, että nyt puhutaan vain 3 äänikertaisesta perusbassosta ja 1 äänikertaisesta sointubassosta, mikä tarkoittaa sitä, että nykyisissä harmonikoissa, missä on vaikka 4 tai 5 äänikertaa, niin saadaan voimakkaampi ääni aikaan kuin sitten tässä soittimessa. Toisaalta se johtuu siitä, että useamman päällekkäisen oktaavin ääniaallot vahvistuu, eli amplitudi vahvistuu. Varsinkin jos on hyvin kivasti vireessä, niin silloin se ääniaalto tulee voimakkaammaksi ja me kuullaan se voimakkaampana. Toki on muitakin tekijöitä, että rakenne, riippuen, että onko se suljettu, avoin, niin se vaikuttaa siihen kuultavaan äänen voimakkuuteen hyvin paljon. Että esimerkiksi Kouvolan peleissä on aika hopeahäkeissä vaikka niin hyvin suljettu se bassopuoli, niin se ei kuulosta niin muhkealta kuin ehkä tässä sitten, missä on myös sitten hyvin isot kielet, ne matalat bassoäänet. Eli tässä on monta asiaa, mitkä vaikuttaa tähän kokonaisuuteen. Sitten vielä tässä soittimessa on sinkkikielet, tai sinkkilaattaiset kielet ja teräskielet. Ja tämä sitten tuo paljon soittimeen sitä painoa lisää, mikä on huono asia sikäli, että aika usein niin se ylimääräinen paino on vain ylimääräistä painoa. Välttämättä, että se vaikuttaa siihen muuhun toimintaan niinkään paljon. Että olisi ihan mielenkiintoista nyt testata joskus, kun ehtiä olisi niin kuin vertailukelpoiset kohteet, jossa on ne sinkkilaatat ja alumiinilaatat, että miten se ääni
vaikuttaa, miten se vaikuttaa se materiaali siihen äänen ulostuloon. Mä veikkaan, että se vaikuttaa yllättävän vähän. Että ehkä enemmänkin sillä pitäisi olla siinä niin kuin, kuinka tarkka se kielen aukon työstö on ja kuinka hyvin se on hiottu sieltä sisältä, että ei ole röpelöpintaa, niin se ehkä vaikuttaa enemmän. Sinänsä, jos ajatellaan, että miten tämmöisestä harmonikasta on päädytty moderniin harmonikkaan, niin mun mielestä on aika ilmeistä, että mekaniikka on kehittymätöntä. Toki täytyy huomata se, että tietyllä tavalla diatoniset soittimet on oli 1800-luvulla jo täyteen huippuunsa ei ole suunniteltu ja niitä saada paremmaksi. Mutta jos ajatellaan niin kuin musisoinnin kautta, että saadaan enemmän äänialaa, saadaan kevyempi soitin, saadaan eri sävelajit mukaan, niin silloin se kromaattisuus on ollut ainoa tapa. Tämmöinen video tällä kertaa. Seuraavaan videoon. Moi moi!